Miten onpa viikko lähtenyt käyntiin? No ihan hyvin, että pari päivää huilijaa tossa, niin taas jaksaa. Niin, jos ihan pari sanaa vaihdetaan vielä Sotsi-pelistä. Ihan hyvä yritys, ei tällä kertaa pomppinut. Millainen maku siitä? No joo, ei se ollut ehkä ihan sitä meidän peliä, mitä me ollaan tuossa pelattu alkukaudesta. Että kyllä meidän pitää pystyä aika paljon parantamaan, jos me meinataan noita pisteitä raapia. Että ei tommosella pelillä, ei kyllä se pisteitä hirveästi tuu. Ylivoima oli yksi osa-alue, mikä vähän tökki on. Ja pikkasen oli ketjumuutoksia ilmeisesti myös näillä suurin piirtein samoilla jatketaan. Niin kuinka paljon olette nyt hionnut tässä parin päivän aikana sitä? No kyllä sitä pitää hioa koko ajan, että toimii se tai ei se toimi, niin se on kuitenkin niin olennainen osa tätä peliä. Että tuossa justiin on hyviä esimerkkejä, että silloin kun alkukaudesta meni kaikki ihan nappiin, niin sitten pystyttiin sillä välillä voittamaan pelejä. Ja nyt sitten kun on vähän tukkosta, niin sitten just jää tuommoisia maalin tappioita. Että kyllä se sitä koetaan joka päivä tässä niin kuin työstää. Ja kyllä se nyt ihan hyvälle tuntuu, että kyllä se luotto on kova tämä Suomessa. Ollaan runkosarjan puoliväli ylitetty nyt. Millainen virina on joukkueessa? Millainen vaihetta tavallaan on kaudesta? No kyllähän tämä on aina tämä marraskuu on semmoinen, että sitä puhutaan paljon ja vähän on pimeä ja pitää vaan jaksaa painaa, mutta fakta on kuitenkin se, että pisteet on sama arvoisia nyt kuin silloin alku- ja loppukaudesta, että kyllä se on vaan joka peli laitettava kaikki saatava irti ja ei tässä ole paljon varaa ottaa välipelejä. Niin kuin tuohon alkuun sanoit, niin ihan hyvä, että sai pari päivää huilia, koska nyt mennään oikeasti sitten joka toinen päivä tuohon joulutaukoon asti. No joo, sillain. Tuossa ei ole ihan hirveästi tullut itsellä listaa katteltua, mutta sillain mä oon kuullut ja ymmärtänyt, että tässä nyt aika haipakkaa mennään. Mutta kyllä meillä tässä kun katsoo näitä meidän reenejä, niin sen verran kovaa täällä reeneissä mennään, että kyllä täällä on kaikilla energiavarastot täynnä ja me ollaan valmiita kyllä kamppailemaan joka ilta. Iso peli huomenna, Omsk on ihan idän kärkijoukkueita. Millä aseella huomenna kairataan voitto? No sillä samalla tiivillä puolustamisella, millä me ollaan tuossa niitä voittoja kaivettu. Että kyllä ne maalipaikat, niin ne sitten tulee sieltä ja maalit sitten kanssa. Että se on puolustuksen kautta, niin siitä se lähtee.